Kyllä ainakaan vielä, varmaan huomenna kun on pelipäivä, niin sillain pieni kutina on aina paikallaan, missä on yhden viime keväänä olla yhden viikon mukana noissa aamaotteluissa ja muuta, mutta ei mitään, luottavaisin mieli, hyvä porukka kasassa ja hyvä drive päällä, ei muuta kuin huomista kohti. No leijonaperheeseen on aina ollut kiva tulla, että on saanut etuoikeus olla, että pari vuotta 20 mukana ja nyt varsinkin tämmöinen aamajoukko. Tänne on aina kiva tulla, täällä saa olla oma itsensä ja täällä on niin kaikki yhtä ja varmasti niin monesti monelle myös henkireikä, että moni aina ajattelee, että pitäisikö pitää taukoa ja muuta, niin kyllä mä näen ainakin itse sen, että täältä saa aina uusia virkkeitä ja pystyy tuomaan oman ammattitaitonsa leijonien eteen ja muuta, niin erittäin hyvillä fiiliksillä aina kiva tulla. No kyllä, niin kuin tässä vuorokauden aikana pari jääharjoitusta ja mitä on aistinut, niin meillä on erittäin hyvä iskukykyinen ryhmä ja tuommoinen pelirohkea ryhmä, jolla on hyvä pelihuumori. Kyllä kovia pelejä on edessä, mutta se, että niin kuin, kyllä niin kuin potentiaalisia olympialaisia ehdokkaita ja muuta, niin pitää vaan muistaa se, että pystytään niin kuin yhdessä pelaamaan hyvää yhteistyöjääkiekkoa, niin silloin yksilökin nousee sieltä arvoon arvaamattomaan, mutta erittäin positiivinen fiilis on jäänyt tässä vuorokauden aikana, mitä on seurannut pelaajia. Että taitotaso on kova ja halu on kova, niin ei sitä voi muuta kuin hyvillä mielillä odottaa.